Esiopetusikäisten lasten maailmassa digitaaliset välineet ja pelit sekä muut monenlaiset mediasisällöt ovat jo iso osa arkea. Uudet laitteet ja sovellukset kiinnostavat. Lapset ottavat digivälineitä helposti käyttöönsä tutkimalla ja kokeilemalla uteliaasti ja ennakkoluulottomasti niiden toimintaperiaatteita ja mahdollisuuksia. Esiopetusiässä pohditaan miksi kysymyksiä sekä harjoitellaan tarkastelemaan ja selittämään ympäröivää maailmaa erilaisten käsitteiden avulla. Ohjelmoinnin käsitteisiin ja periaatteisiin voidaan alkaa tutustua toiminnallisesti kokeillen. Opettajan on tärkeää ohjata lapsia tutkimaan ja käsittelemään ohjelmoitua digitaalista maailmaa ja sen osin abstraktejakin ilmiöitä tavoilla, joilla niistä tulee näkyviä ja ymmärrettäviä sekä lapsille siten paremmin hallittavia. Ohjelmointiosaaminen, eli ohjelmointiin liittyvät taidot ja ymmärrys kytkeytyvät esiopetuksessa erityisesti tieto- ja viestintäteknologiseen osaamiseen sekä monilukutaitoon. Ne ovat siten osa laaja-alaista osaamista, jota edistetään läpileikkaavasti kaikilla oppimisen alueilla. Vaikka esiopetuksen osalta ohjelmointia ei perusteteksteissä suoraan mainita, ohjelmoinnillisen ajattelun tavoitteita ja sisältöjä on kuitenkin kirjattu jo varhaiskasvatuksesta alkaen kaikkiin perusteteksteihin erityisesti laaja-alaisen osaamisen alueella. Jotta eri-ikäisillä lapsilla ja nuorilla olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet oppia, olemme laatineet osaamisen kuvaukset varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja perusopetuksen tueksi. Kuvauksista muodostuu varhaiskasvatuksesta perusopetukseen kehittyvän osaamisen polku. Esiopetuksessa kuvataan hyvää pedagogista toimintaa, jolla edistetään lasten ohjelmointiosaamista esiopetussuunnitelman perusteiden mukaisesti. Kuvaukset selkiyttävät ja helpottavat kasvatus- ja opetustyön suunnittelua ja toteuttamista sekä tukevat paikallisten suunnitelmien kehittämistä ja päivittämistä. Ohjelmointiosaamisen kuvaukset kiteyttävät vain olennaiset osa-alueet ja tavoitteet, niitä voidaan täydentää, soveltaa ja rikastaa paikallisesti. Osaamisen kuvauksia voi hyödyntää esimerkiksi oman yksikön tai ryhmän opetussuunnitelmien, TVT-suunnitelmien sekä kulttuurikasvatus- ja mediakasvatussuunnitelmien laatimisessa ja kehittämisessä. Kuvaukset on jaettu kolmeen pääalueeseen, ohjelmoinnilliseen ajatteluun, tutkivaan työskentelyyn ja tuottamiseen sekä ohjelmoituihin ympäristöihin ja niissä toimimiseen. Esiopetuksessa ohjelmoinnillinen ajattelu koostuu neljästä osiosta. Loogiseen ajatteluun ja tiedon käsittelyyn liittyen lapsia ohjataan luokittelemaan, vertailemaan ja järjestämään asioita tietyn perustein. Lasten kanssa kokeillaan ja tuotetaan leikillisesti säännönmukaisia ja toistuvia rakenteita sekä pohditaan syy-seuraussuhteita. Tehtyjä valintoja sanallistetaan ja selitetään yhdessä. Ongelmia ratkaistaan ja mallinnetaan kannustamalla lapsia tutkimaan ja jäsentämään arjen ilmiöitä sekä pohtimaan niihin liittyviä kysymyksiä. Lasten kanssa harjoitellaan kuvailemaan ja selittämään havaintoja sekä etsimään ja kokeilemaan omia ratkaisuja. Ohjelmoinnin käsitteisiin ja perusrakenteisiin liittyen tutustutaan algoritmin käsitteisiin tutkimalla erilaisia toimintaohjeita ja tapoja antaa ohjeita. Kokeillaan leikillisesti toimintaohjeiden antamista ja noudattamista. Käytännön taitoihin liittyen lasten kanssa tutustutaan ohjelmointiin leikillisesti kokeillen. Annetaan ja testataan yhdessä toimintaohjeita eri muodoissa. Kokeillaan toimintakomentojen antamista mahdollisuuksien mukaan myös jollakin ohjelmoitavalla laitteella tai sovelluksella. Tutkiva työskentely ja tuottaminen rakentuu esiopetuksessa yhteiskehittelyn prosesseista, joihin liittyen lapsia ohjataan ratkomaan ongelmia ja tehtäviä pohtimalla ja kokeilemalla yhdessä. Harjoitellaan esittämään omia ideoita toisille sekä jatkamaan tehtäviä yhteisen projektin toteuttamiseksi. Luovaan tuottamiseen liittyen tutustutaan robotiikkaa hyödyntäviin laitteisiin etsimällä tietoa erilaisista lähteistä. Suunnitellaan ja rakennellaan eri materiaaleista omia laitteita ja robotteja sekä kuvaillaan toisille niiden tarkoitusta ja toimintaperiaatteita. Lasten kanssa suunnitellaan ja toteutetaan toiminnallisia ja tarinallisia ympäristöjä, joissa käytetään pelillisiä elementtejä, kuten sääntöjä, pisteiden laskua tai aikarajoituksia. Ideoidaan omia pelihahmoja. Ohjelmointi on myös oppimisen väline. Lapset saavat kokemuksia luovasta tekemisestä ja ilmaisusta teknologian avulla sekä tekevät leikillisiä tehtäviä eri tiedon alueilla hyödyntämällä erilaisia malleja ja toimintaohjeita sekä komennoilla ohjattavia laitteita ja välineitä. Digitaalisessa maailmassa ohjelmoidut ympäristöt ja niissä toimiminen on tärkeä osa esiopetusta. Lasten kanssa tutustutaan teknologiaan elämän eri osa-alueilla ja tietokoneeseen. Lapsia ohjataan tunnistamaan ja nimeämään arkisesta ympäristöstä esineitä ja laitteita, jotka toimivat tietokoneen ohjaamina. Pohditaan ja tutkitaan yhdessä niiden toimintaperiaatteita.
Tutkitaan lasten kanssa ohjelmoidun teknologian vaikutuksia arjessa. Lasten kanssa pohditaan, miksi erilaisilla laitteilla ja sovelluksilla kerätään tietoa ihmisten toiminnasta. Keskustellaan myös lapsille tutuista mediasisällöistä ja ympäristöissä, joissa he niitä seuraavat. Pohditaan yhdessä, millä perusteella esimerkiksi suoratoistopalveluissa käyttäjälle suositellaan eri sisältöjä. Ohjelmoinnillisen ajattelun ja ohjelmointiin liittyvien taitojen harjoitteleminen ei ole uusi, erillinen tai ylimääräinen juttu esiopetuksessa. Esiopetuksessa lapset saavat kokemuksia luovasta tekemisestä ja ilmaisusta teknologian avulla. Heitä kannustetaan esittämään omia ideoitaan sekä kuuntelemaan toisia ja jakamaan tehtäviä yhteisessä työskentelyssä. Ohjelmointiosaamista voi edistää monin tutuin menetelmin sekä ilman ohjelmoitavia laitteita. Monia asioita tehdään jo paljon, mutta kuvaukset auttavat vahvistamaan kasvatustyön tietoisuutta ja tavoitteellisuutta. Toiminta on näin helpompi yhdistää ohjelmointiosaamisen edistämiseen. Ohjelmointi on luonteva ja arkinen osa lasten kokemusmaailmasta ammentavaa kasvatusta ja opetusta. Mitä konkreettisia asioita voidaan tehdä ohjelmointiosaamisen kehittymisen tukemiseksi? Lapset on uteliaita kaikkeen maailmasta. Lapsille ominainen tapa oppia on kokeilla ja tutustua kaikkeen ja rakentaa jo opitun päälle. Esiopetuksessa tapahtuu ohjelmointia ihan päivittäin, kun vastaanotetaan aikuisilta ohjeita tai annetaan niitä ohjeita leikissä toiselle lapselle. Opetusta tapahtuu myös siinä, kun kyseenalaistetaan niitä ohjeita ja pohditaan, mikä niissä on oikein, mikä väärin ja mikä niissä on merkityksellistä. Ohjeita voisi antaa vaikka aikuisen toimesta. Ota punainen kynä ja vie se vihkon yläreunaan. Siinä kohtaa seurataan lasta, katsotaan kuinka hyvin hän osaa noudattaa tuota ohjetta vai tarviiko hän vielä pilkotumpia ohjeita. Ohjelmoinnin taitoja esiopetuksessa voidaan vielä syventää esimerkiksi iPadin sovelluksilla tai robotiikalla. Ohjelmointiosaamista voidaan edistää esiopetuksessa upottamalla arkeen eheytettyjä kokonaisuuksia. Systemaattisesti haastetaan lasta ajattelemaan ja päättelemään, ratkaisemaan niitä ongelmia. Vahvistetaan lapsen loogista päättelykykyä. Tehdään tehtäviä esimerkiksi sarjoittamisen, luetteloinnin, lajitteluharjoitusten merkeissä. Tutustutaan erilaisiin laitteisiin ja niiden mekanismiin. Ja huomataan se, kuinka paljon esiopetuksessa päivittäin ohjelmoidaan. Kiitos asiantuntijoille. Tässä vielä pohdittavaa sinulle. Millaisia tavoitteita ryhmäsi opetussuunnitelmaan on kirjattu ohjelmointiin liittyen? Miten ryhmäsi toiminta mahdollistaa lasten omat teknologiset kokeilut ja innovaatiot? Miten voisit lapsiryhmäsi kanssa hyödyntää ohjelmoitavia laitteita erilaisissa oppimistehtävissä? Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia ohjelmoinnin opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.